Mä olen Meiju Koskela ja mut tunnetaan tosiaan Temptation Islandilta. Mä oon ollut siellä nelos- ja vitoskausilla. Mä oon menossa kauneusoperaatioon tosiaan leikkaamaan mun nenää, eli muotoilemaan nenää. Mun nenä on ollut sellainen piirre, mikä on aina häirinnyt mua. Se ei ole varsinaisesti sellainen, minkä mä niin kuin kokisin jotenkin rumana tai että miten mä niin kuin, tai että mä niin kuin ajattelisin, että mä en pysty elää tämän kanssa. Mutta mä ajattelin, että jos mulla on mahdollisuus tehdä tää, niin sit mä lähden tekemään. Mulla on päiviä, kun mä näen itsestäni sellaisen vanhemman ja vähemmän viehättävän version, mutta sitten on myös päiviä, kun mä niin kuin pidän itteeni jotenkin tosi upeana. Ja mulle mun ulkonäkö on ehkä, no se on jossain määrin ehkä jotenkin myös työväline. Se ehkä kuulostaa vähän hassulta, mutta sellainen, että kuitenkin kun tekee tosi paljon somea ja on tosi paljon esillä, niin mä pidän sitä silleen vähän ehkä työvälineenä kanssa. Ja sit myös sitä, että mä oon niin kuin kuitenkin ollut kauneudenhoitoalalla aika pitkään, niin se on mulle myös jotenkin sitä kautta tullut tosi tärkeäksi. Mua lähinnä häiritsee mun ulkonäössä ehkä niin kuin nyt kun mitä enempi tulee ikää, niin rypyt, sit sellainen niin kuin muuttuva ulkonäkö kuitenkin, koska on aina ollut tietty näköinen, on tottunut siihen, minkä näköinen on. Ja sit yhtäkkiä alkaakin olla silleen, että hei, tänä aamuna kun mä heräsin, niin mulla niin kuin naama roikkuu tai tuntuu siltä, se roikkuu, ei välttämättä roiku, mutta ehkä sellainen niin kuin tuntuu siltä. Ja sit niin kuin, kyllähän mä esimerkiksi, no mä varjostan mun nenää tosi voimakkaasti ja jos mä muokkaan kuvia, niin kyllä mä sitä aika radikaalisti myös pienennän. Että se on ehkä asia, mikä mua häiritsee mun ulkonäössä silleen eniten. Mä en ole koskaan laskenut sitä, että kuinka paljon mulla menee rahaa kosmetiikkaan. Ja mä en ehkä halua myöskään laskea sitä, koska mä myös teen kosmetiikan kanssa tosi paljon sitä, että mä ostan jotain uutuustuotteita tai kokeilen jotain uusia naamioita, niin kuin esimerkiksi tää oli ihan sairaan hyvä. Ja niin kuin mä tykkään ostella sitä. Mut menee liikaa. Mullahan on 3 siskoa. Suhtaudutaan aika neutraalisti, niistä ei hirveästi sellain puhuta niistä asioista. Tai saatetaan niinku kysyä joskus jotain. Se on aika siis, mä koen, että me ollaan kaikki aika läheisiä. Ja että ne ei koe sitä asiaa niin isona. Että ne kokee sen jotenkin samanlaisena kuin minä. Mut kukaan heistä ei ole tehnyt niinku mitään tällaisia, siis mitään operaatioita itselleen. Meidän äiti taas ei ole hirveän sellainen niin kuin myönteinen näitä asioita kohtaan, että se ei koskaan ymmärrä, että mitä mä teen, mutta se on myös sellainen, että se sit loppupeleissä aina on kuitenkin mun puolella. No mun isä, niin hänen kanssa näistä ei keskustella. Että hänelle mun on ehkä vähän hankala sitten lähtee perustelemaan tietynlaisia asioita, koska me tiedän, että me katsotaan kuitenkin maailmaa vähän ehkä eri vinkkelistä. Mä en oikeastaan pelkää sitä, että mikään sellainen kauneusoperaatio alkaisi mua kaduttamaan. Sehän on toki siis sellainen, tai sitä voisi pelätä kyllä, mutta mä en ole ihminen, joka silleen hirveästi katuisi asioita. Ja mun mielestä me niin kuin mennään sillä, mitä nyt on. Ja niin kuin, en mä usko, että mä sitä tuun katua. Yes, aamulla olisi aikainen lähtö. Ja mä rupean nyt pakkailemaan, kello on vähän puolen yön. Ja mä en ota itse asiassa hirveästi tavaraa mukaan. Et mä ajattelin, että mä pärjään tollasella ihan peruslaukulla, mihin sit pakkaan jotain.